Johan Ludvig Runebergin Vänrikki Stålin tarinat olivat pakollista luettavaa kouluissa. Runoteos kertoo vuosina 1808–1809 käydystä Suomen sodasta. Sen seurauksena Suomen hallinta siirtyi Ruotsilta Venäjälle. Runeberg muokkasi merkittävästi suomalaisen miehen kuvaa. Runebergin ihanne oli itsensä yhteisön puolesta uhraava sotilas. Runebergin Sven Tuuva on älyltään yksinkertainen, mutta sydämeltään urhea sotilas. Hän kuolee sankarina pysäytettyään taistelussa ylivoimaisen vihollisen hyökkäyksen.